mä hurautin tänne Jämsään himokselle ja täällä on tää Seven Garage Day. Mä muistan, mä ollut Jämsäs joskus aikaisemminkin, se oli silloin teollisuusalueella. Ja nyt se on näköjään sitten siirretty tänne himokselle, mikä on ihan kiva juttu, niin täällä on pikkusen on pilvistä, mutta lähdetään hiippailemaan tonne näyttelyalueelle, että minkälaista kalustoa tänne himokselle on tällä kertaa tullut. Ihan mielenkiintoista nähdä, että täällä on varmaan enemmän tuommoista tuning-autoa, mitä tuossa nyt nopeasti ajoin tuosta ohitte, mutta mennään katsoa. Mielenkiintoista kalustoa varmasti paikalla. Nyt mä kerkesin kiertää alueen jo katsoa vähän omenaan melkoisen laaja. Täällä on monenlaista kalustoa. Täällä on täällä mäen päällä, niin täällä on tätä musiikkipuolen juttua ja täällä on ilmeisesti tämä Emman puoli, European Mobile Media Association. Niin täällä on tätä kalustoa. Itse en ymmärrä näistä musiikkivehkeistä juuri mitään, mutta aika huikean näköisiä laitteita. Täällä on katsotaan vähän lähempää, mitä löytyy. Kattokaa, täällä on tänne golfbagi enää mahu tänne taakse, niin monenlaista kalustoa. Ja sitten mikä näissä vehkeissä niinku kiinnittää huomioon, nämä kaapelit, eli paksut sähkökaapelit menee lähes joka autoon, niin mutta mä ymmärrän, nämä vaatii kyllä aika paljon tätä sähköä, nämä musavehkeet. We'll be right back.
taustamusa päälle, kun tota, tuolla hallis oli ja tuossa pihalla oli niin paljon tota musan soittajaa, niin jahan nyt on jossain, oi, siellä menee ambulanssi taustalla, toivottavasti ei mitään vakavaa. Mutta joudun pistää toin YouTuben musat tuohon päälle, niin ei tule mitään tekijänoikeusongelmia. Joskus aina välillä tota toi herjaa toi YouTube, että jos kuuluu taustalla ääniä, niin tota, mä kävin tuossa Jämsän keskustassa vähän syömässä ja tota, nyt tuossa kävin järjestäjiltä kysymässä, niin pitäisi olla kohta niin tota, kumin polttoa ja tämä näytös ajoi tuossa vähän, niin mennään katsoa miltä siellä näyttää.
näin nyt olisi tämä reissu pulkasi. Hyvä, että tuohon saatiin nyt yksi Volvo vielä vähän kumia polttamaan. Että siellä olisi useampikin, mutta aika harvasta taisi olla ne halukkaat, jotka halusi sitä kumia laittaa tuonne tonttiin. Mutta ihan hyvä, oli nimittäin jonkun verran paukkua tuossa Volvossa. Niin, kiva päivä. Sen verran ensi kerralla täytyy ottaa hiukan tarkemmin mun etukäteen tuosta aikataulusta selvää. Tuli vähän ehkä liian aikaisin. Täällä alkaa nyt olla väkeä vähän enemmän, kun mä oon jo melkein lähdössä pois kolmen aikoihin. Ja tosi jonkun verran sitten liikehdintää on, mutta kannatti ehdottomasti hurautella tänne Jämsään. Ja kiitos järjestäjille hienosta tapahtumasta. Tää on selkeästi kasvanut siitä, mitä mä oon edellisen kerran ollut Seven Garage Daysissä tekemässä videoa. Paljon enemmän juttuja ja kävin äänestämässäkin. Mä nyt uskaltaa jo sanoa, niin mä annoin ääneni autolle numero 19, eli se oli se vanha pikappi, niin, sattumalta tunnen vielä sen omistajankin, se missä oli tuplaturbo, niin se oli varmaan siinä aika alkupäässä video, mutta hei, ei mitään, kun kiitos kun katsoit tää video, muista pistää peukkua ja kommentti alakertaan, me nähdään seuraavassa videossa, se on moro!